Sitten tänne näin. Autotankata manki. Nyt kokeillaan eka ruotsalaisten rahaa, meneekö? Sitten kokeillaan vähän tällaista parempaa rahaa sitten. Ei tääkään käy. Kokeillaan nyt vielä ihan uudestaan. Tänne näin. Otetaan kakkosmittarilta, koska se on aina paras. Valmis, nimenomaan. Sitten äkkiä aikaa tosta lähdin äkälompolosta. Varataan maankintaa. Oh no. Nyt on paha. Hyvin kerkes sylkiä. Sitten otetaan vähän puolia. Sitten ettei mene yli. Laitetaan 4 euroa, niin saa lopuilla rahalla hakea ees. Eikä se saatana dieseliä laita. Nimenomaan diiseliä. Vähän on kuullut, että dieselinokka ei mene bensatankkiin, niin kyllä tänne sai laittaa. Sitten haetaan se kuitti, että saadaan kassalta hakea se euron pantti. Noin. Laitetaan bensiinikortti kiinni. Ai saatana. Meni kytkin perseeseen. Ai älä. Mitä eroa 2 auto?